Lämpimästi tervetuloa Lomamokkilaan. Minun nimi on Laura Björn ja pyöritän tätä perheyritystä puolison Kallen kanssa. Meillä Lomamokkilassa on aamiaismajoitusta ja mökkivuokrausta. Meillä Lomamokkilassa jokainen vieras otetaan vastaan henkilökohtaisesti ja samalla heille kerrotaan lähialueen tapahtumista ja aktiviteeteista. Olemme nyt päärakennuksessa, joka on myös meidän perheen koti. Täällä meillä on 3 vierashuonetta ja lisäksi alakerrassa on ruokasali, jossa tarjoillaan aamiaista ja päivällistä myös sitten kesäkaudella. Tässä kuvassa on Kallen isovanhemmat. He pitivät tässä aikanaan maatilaa. Kallen vanhemmat on majoitustoiminnan aloittanut yli 45 vuotta, eli Lomamokkilalla on pitkät perinteet matkailutoiminnassa. Tässä ruokasalissa tarjoillaan aamiaista ja päivällistä. Raaka-aineet tulee omalta maatilalta ja myös lähituottajilta. Ruoka valmistetaan omassa keittiössä sesonkien mukaan. Lomamokkilassa on panostettu aurinkosähköön ja maalämpöön. Kunnioitamme vanhoja perinteitä, mutta katse on myös tulevaisuudessa. Vuonna 2017 ostimme Taipaleen niemen vanhan meirirakennuksen ja kunnostimme sen aamiaismajoituskohteeksi. Lomamokkilan metsissä kulkee luontopolku, jossa matkailija voi turvallisesti tutustua suomalaiseen luontoon. Kesäkaudella vierailla on mahdollisuus tutustua aitoon suomalaiseen saunakulttuuriin. Järvi on olennainen osa suomalaista luontoa. Täällä voi käydä soutelemassa ja uimassa kesällä. Lomamokkila ja Björnin perhe toivottaa kaikki tervetulleeksi maaseudun rauhaan.